Olemme kyllä kaataneet liian monta ongelmaa, jotka pitäisi huolehtia ja hoitaa peruspalveluiden kautta tuonne erikoispalveluiden luukulle. Tästä kertoo esimerkiksi se, että meillä on kuntia tässä maassa, joiden lapsista, kuntien lapsista 10 prosenttia on lastensuojeluasiakkaita. Se on mielestäni aika hätkähdyttävä tieto. Ja kyllä silloin pitää kysyä, että emmekö todella pysty parempaan peruspalveluiden kautta auttamaan näitä perheitä ja lapsia, vaan heistä tulee lastensuojeluasiakkaita. Eli perustaso pitää saada paremmin kuntoon. Asiakaslähtöisyyden parantaminen on keskeinen, koska me emme voi kehittää näitä palveluita kuuntelemalla vain niitä, jotka eniten huutaa. Vaan meidän pitää kuulla kaikkien ääni, myös niiden ääni jotka eivät ehkä oma, oma asiansa jaksa enää esille kaikilla tavoin tuoda. Ja kustannustehillintä. Tällaisena taloudellisesti vaikeana aikana on ihan selvää, että jos emme uskalla tehdä muutoksia, niin meiltä loppuu rahat ja henkilöstö. En tiedä, kummat loppuu ensin, mutta loppumaan päin on. Sen takia tämä rakenteen muuttaminen on aivan oleellinen asia, ja tämä sote nähdään tässä keskeisenä keinona. Viimeksi eilen olin palaverissa, jossa minullekin kerrottiin, että kyllä tämä integraatio on ihan pöhköjuttu, ettei siitä mitään hyötyä ole. Ei missään muuallakaan maailmassa ole tällä tavalla sosiaali- ja terveysasioita yhdessä viety eteenpäin. Minun vastakysymys on, että voisimmeko me suomalaiset joskus olla ylpeitä siitä, mitä me olemme saavuttaneet. Kun tästä meidän uudistuksestamme olen saanut kertoa myöskin kansainvälisille kollegoille, niin hyvin monet heistä ovat kiinnostuneita, mitä me olemme täällä nyt tekemässä, minkälaisia askelmerkkejä ottamassa ja haluavat tulla tutustumaan tähän meidän malliimme. Eli kyllä tässä integraatioasiassa aivan selkeästi ollaan oikeilla jäljillä. Ja esimerkiksi kun näitä valtiovarainministeriön kanssa käytyjä keskusteluja muistelen, niin myös siellä nähdään tärkeänä se, että saataisiin tästä integraatiosta aikaiseksi se hyöty, että kun hoidamme asiat mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, niin ne eivät kasaannut sinne kalliimman hoidon ja hoivan luukulle. Hyvät ystävät, ajattelin käydä nyt muutamia väitteitä aika nopealla tahdilla läpi, joita olen kuullut tämän hankkeen aikana ja vielä tässä myöskin tämän eduskuntavaiheen aikana. Ja eräs niistä on se, että ei tähän rakenteeseen mitään muutosta tarvitse, kun olisi vain annettu mahdollisuus kehittää erilaisia toimintoja. On aivan totta se, että monissa kunnissa, monilla alueilla on jo tehty paljon. Ei pidä väheksyä sitä, että kuntapäättäjät ja ammattilaiset ovat olleet liikkeellä. Mutta tämä työ on liian hidasta. Tätä kautta, jos me menemme eteenpäin, niin kestää liian pitkään. Liian moni ihminen kerkeää pudota tältä palveluiden rattaalta syrjään. Ja sen vuoksi tämä rakenne on tärkeä, että me saamme kaikille kansalaisille, kaikille kansalaisille ne hyvät ja laadukkaat palvelut. Ei vain sinne, missä ollaan oltu jo liikkeellä ja oltu aktiivisia ja viety tilanteet rakenteita ja myöskin palveluita parempaan suuntaan. Hyvin usein törmään tähän väitteeseen, että miksi ihmeessä te uudistatte tätä rakennetta, että miksi te ette tehneet sitä rahoitusta ensin. Ja olenpa jopa kuullut niitä, jotka sanovat, että tämä koko revohka olisi pitänyt tehdä samaan aikaan. Minun vastaus kyllä on se, että good luck sille, joka olisi tehnyt tämä molemmat revohkat yhtä aikaa, kun tässä yhdessäkin on ollut varsin paljon tekemistä, voin kertoa. Ja pidän kyllä kiinni siitä, että tämä on oikea järjestys.